mitä syödään, minä tiedän, mitä syödään tällä viikolla. Minä tiedän, mitä syödään, minä tiedän, mitä syödään tällä viikolla. Maanantaina mansikoita, maanantaina mansikoita, kermavaahdolla. Tiistaina on tikkupullaa, tiistaina on tikkupullaa kepin nokassa. Keskiviikko ketsuppia, ranskalaisilla. Torstaina on tortilloja, torstaina on tortilloja jalapeñoja. Perjantaina perunoita, pottumuusia. Lauantaina lankkupihvi metrikaupalla. Sunnuntaina susiruokaa, sunnuntaina susiruokaa, kaikki ulkoa. Mitä syödään, minä tiedän, mitä syödään tällä viikolla. Maanantaina mansikoita, tiistaina on tikkupullaa, keskiviikko ketsuppia, torstaina on tortilloja, perjantaina perunoita, lauantaina lankkupihvi, sunnuntaina susiruokaa. Sellaista me varmaan syödään tällä viikolla.